No niin, nyt ollaan täällä Espoossa Leppävaarassa, Sellon kauppakeskuksessa ja Jack & Jonesin myymälässä. Eli ensimmäistä kertaa omalla uralla niin olen tehnyt tämmöisen sponsorisopimuksen. Ja yksinkertaisesti kyse on siitä, että mä tarvin vaatteita. Mä oon ostanut täältä, niin kuin mä asun tuossa vieressä, niin farkutin monta vuotta muutenkin. Ja diili on se, että mä saan täältä vaatteita ja sit mä pidän niitä. Tietenkin keikoilla myös ja sitten meteliä somessa, mutta näin. Ja lisäksi sitten tämmöisen niin kuin ambassador oli muistaakseni se hieno sana. Rooliin kuuluu tämmöiset pienimuotoiset mallintyöt, josta mulla ei ole minkäänlaista kokemusta. Mutta mä lupasin, että kun näillä on jotain vaatteita, mistä tarvii saada kuvia tuonne someen, niin mä voin tulla niitä vaatteita pukemaan ja sit musta otetaan kuvia. Ja tämmöistä aika jännää on kyllä, mutta nyt mulla on, mä oon meikannut, mulla on kaikki nyt ei kiillä ja muuten. Nyt ruvetaan sitten sovittelemaan vaatteita. Tiedätkö, jos on semmoinen tyyppi, joka vaan valtakunnassa ei tee mitään muuta kuin tätä, niin tiedätkö mikä se on? No. Valtakunnan sovittelija. Sitten nostat jalkoja sinne. Noin. Yes. Tätä jalkaa vähän niinku just. Mä otin niinku tällaisia. Noi on hyvä. Vähän leikkautua näistä. Näitä voi käyttää just etukuvana, tiiäksä. Tällä ja sitten swipe, niin sitten on. Yes. Jee, nyt meni neitsyys tässä. Hyvä, että me ei olla. Ei, joo. Eiks L? Muotokuvista. Sitten mä ajattelin, jos ottaa niinku farkkuja, kun tuossa muotokuvissahan näissähän ei näkynyt farkut niin hyvin. Joo. Sä oot hyvä. Tosi hyvä. Joo. Lahkeet. Ja sitten se hintalappu sieltä pyllyy. Joo. Tai sieltä. Siis asku. Simo vaatehuoneelta. Niin kato, tällaisia otin. Mutta tässä näkyisi toi farkku, mutta... Nonni. En tiedä oikein, onko tää hyvä. Mut siis... Tää on kokemus. Kiva kokemus. Joudut laittaa tän kohtaan. No. Sitten oli tänään. Onko tää on se trendikäs? Joo. Mut me tuotiin noin, että saadaan parempi... Kuva. Niin, matchaa paremmin sitten. Niin.
tuli. Lumi suli ja puro sanoo puli puli. Kiitoksia Jack and Jones ja kiitoksia Anne ja kiitoksia Aino. Yhteistyö on kivaa ja olen ilolla tässä mukana. Ja thank you.